No joo, hyvää iltaa vaan. Perjantai-ilta tässä on mennyt mukavasti nenäpäivää kattellessa. Kohta mä oon nenäpäivän kohta kokonaan tässä kattellu. Joo, eli nenäpäivän kohta kattonut tossa ja... Eli tämmöstä tässä. Ja kiitos kaikille kommenttien lähettäneen. Oli taas tullut hyviä kommentteja siihen ulkoiluvideoon. Hyvä, joo. Hyvät oli kommentit, mitä kattelin tuossa ennen kuin toi nenäpäivä. Kun sain videon tubeen, niin rupesin katsoa, mitä kommentteja oli tullut. Niin hyvät, kiitos kommenteista. En ole vielä katsonut, mitä lisää on tullut, mutta ne, mitä oli tullut silloin, ennen kuin toi nenäpäivä alkoi. Tai kun nenäpäivä tuli, niin katsoin. Joo, ja kiitos vielä sillekin, että mikä se yksi kommentti, että korkokengät jalassa, joku tämmönen se oli. Katsotaan tänne tätä. Joo, niin tässä on nämä mun, mä en oo vielä, no niin, tällaiset on mun ulkoilukengät. No on tällaiset, pitäis varmaan ostaa uudet. Näillä on kyllä kävelty aika pirusti. No niin kun ton nimiset ulkoilukengät, Vooch, joku tommoset ihmeelliset, en tiedä. Joo, tossakin se merkki lukee. Niin tässä on mun ulkoilukengät. Ei näytä ihan korkokengiltä, mutta ei sillä sen enempää siitä kommentista. Joo, eli muitakin hyviä kommentteja oli tullut sinne ja... Joo, eli tästä tää lähtee tää... Ilta lähtee ihan mukavasti tässä. Mä jatkan illan viettoa tässä. Tällaista. Tässä olisi... Eli tota... Tässä olisi tämän päivän... Tän illan leffa olisi tässä. Tuli katsottua se ykkösosa, niin nyt olisi... Righty, kakkonen. Tää pitäisi katsoa nyt. Mä oon ykkösosa jo kattonut, niin nyt pitäisi katsoa taas tää. Tää on hyvä tää kakkonenkin. Loistava. Harmi kun niitä ei ole enempää tullut kuin toi ykkönen ja kakkonen. Oisin halunnut, että olisi tullut vaikka kolmonenkin, mutta ei oo tullut, mutta on toi hyvä, kun se on... Leffan pituus on... Just sopivasti 2 tuntia 2 minuuttia, niin sopivan pituus. Loistavan pituus ja täyttää asiaa. Joo. Mä jatkan nenäpäivän kattelemista ja tästä tää ilta lähtee mukavasti ja tommosta, että eli hauskaa nenäpäivää kaikille niin sanotusti ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin tähän.